Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Nyt ollaan ASRockin Computex 2024 osastolla ja tsekataan mitä tuotteita heillä on täällä näytillä sekä Computex-tuotejulkistuksia. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä ASRockin kanssa. ASRockilla on näytillä täällä iso liuta emolevyjä ja näytönohjaimia. Emolevypuolella näytillä on uudet X870 emolevyt AMDn uusille Ryzen 9000-sarjan prosessoreille. ARM5-kanta tietenkin käytössä, niin myös vanhat prosessorit toimii niissä. Intelin puolelta esillä on sitten Arrow Lake-koodinimelliselle prosessoreille, jotka julkaistaan tuossa vuoden toisella puoliskolla, niin niille sitten myös omat emolevyt. Ja vaikka piirisarjan nimeä nyt ei sanota, niin oletettavasti se on Z890. Nyt markkinoilla olevista tuotteista ASRock halusi esitellä tämän heidän mini ITX-kokoisen Phantom Gaming B760i Lightning Wi-Fi emolevyn, joka on tarkoitettu nykyisille Intelin prosessoreille 14 sukupolveen asti. Ja tässä nyt on pienessä koossa, on virransyöttö jäähdytetty, pari muistikampaa, DDR5-muistikampaa ja M2:lle jäähdytyslevy ja alhaalla tuttuun tapaan PCI Express X16 liitäntä. Löytyy sitten täältä ylhäältä muutama tuuletin liitäntä ja sitten täältä reunalta käytännössä kaikki loput, eli 100 liitännät, ATX-virtaliitännät ja USB-liitännät. IO-liittimien puolelta löytyy USBia, sitten type A:ta 5 kappaletta, sitten Wi-Fi-antennille paikat, näyttöulostulot, DisplayPort ja HDMI sekä sitten USB-C:tä ja RJ45 ja audio-liitännät. Tuettuna on Wi-Fi 6E ja sitten vielä toi Nahimikin audio. ASRockilla näytillä myös tämä Taitsi OCF Cam 2, jossa käytössä tämä uusi kannettavien tietokoneiden muistimoduulistandardi. Eli siinä on tuommoinen pinniliitäntä muistille ja se tulee niin sanotusti vaakatasoon asennettuna emolevylle. Näissä Arrow Lake-emolevyissä tosiaan käytössä LGA 1851 kanta ja emolevyvalmistajat on teipillä peittänyt tällä hetkellä noin mallinimet, ettei piirisarjan nimi näkyisi. Myös ASRock siirtynyt tähän näin näytönohjelmien lukituksen irrottavaan kelkkaan, eli vetämällä tämmöinen easy release-ominaisuus vapauttaa näytönohjelmia tuosta liittimestä. ASRockin näytönohjelman valikoimista löytyy niin AMD Radeon näytönohjaimet ja harvinaista kyllä myös Intelin ARC-näytönohjaimet, ja molempia on täällä näin rivillinen esillä. AMD-puolella Radeoneissa lippulaivaa edustaa tämä valkoinen Radeon RX 7900 XTX Taichi, tosiaan valkoisena ja RGB-valaistuna. Sitten löytyy myös Phantom-versio XT:stä. Intel-puolella odotellaan seuraavan sukupolven Battle Mage-arkkitehtuuria ja näytönohjaimia. Nyt on tämänhetkinen valikoima täällä ASRockilta näytillä Intel ARC-näytönohjaimia. Ja oikeastaan täällä, mikä he halusivat sitten esitellä, on tämä kaikkein pieni koko siinä, todennäköisesti yksi markkinoiden pienimpiä ja matalaprofiilisimpia näytönohjelmia, eli Intel ARC A380 Challenger Low Profile. Ja tosiaan tässä on nyt sitten pieni koko siinä näytönohjelma, varmaan mikä nykymarkkinoilta löytyy tuon Intelin ARC A380 grafiikkapiiriin perustuen. 6 gigatavua näyttömuistia, 96-bittinen muistiväylä ja GDDR6 muistit. Ja tosiaan low profile ja sitten 2 tuuletinta ja lepotilassa tuulettimet ei pyöri. Näyttöliittiminä löytyy 1 HDMI ja 1 DisplayPortti. ASRockilta löytyy uusimmat OLED-pelinäytöt lippulaivana tässä 32-tuumainen PGO 32UFS2B. Ja tää on tosiaan LG:n uuteen 4K-paneeliin perustuva. 32-tuumainen toimii 240 Hz virkistystaajuudella, mutta tässä paneelissahan on semmoinen ominaisuus, että sen voi vaihtaa Full HD-resoluutiolle, jolloin käytössä on sitten 480 Hz virkistystaajuus. Eli tämmöistä 32-tuuman näyttöistä pystyy käyttämään niin sanotusti e-sports-pelaamiseen. Ja tosiaan tämän näytön erikoisuutena on täältä takapuolelta löytyvä integroitu Wi-Fi-antenni. Eli mukana toimitetaan sitten pitkät kaapelit, joilla tää saadaan tää jalusta yhdistettyä tietokoneeseen. Ja tämä toimii tämä jalusta Wi-Fi-antennina. Takaa löytyy sitten tietenkin luonnollisesti RGB-valaistus. Täältä yläpuolelta löytyy sitten ASRockin 27-tuumaiset uuden sukupolven OLED-pelinäytöt. Eli reunoilla on ne 27-tuumaiset LG-paneeliin perustuvat 240-hertziset näytöt ja keskellä sitten Samsungin kolmannen sukupolven QD-OLED-paneeliin perustuva 360-hertzinen pelinäyttö. Pikkunen ero on tässä pinnotteessa ja tosiaan näissä uuden sukupolven OLED-paneeleissa kirkkautta on yritetty parantaa ja varsinkin peak brightnessia.
Näyttäjien speksejä kun katsotaan, niin tosiaan LG-näytön tunnistaa 240 Hz virkistystaajuudesta ja Samsungin paneelin 360 Hz virkistystaajuudesta. Näissä nyt LG-paneelissa on ainakin paperilla hieman korkeampi SDR-kirkkaus ja 1300 nitsin HDR-kirkkaus. Molemmat tukee tätä Display HDR True Black 400 standardia. Semmonen oli ASRockin Computex 2024 tuotekavalkaadi esittelyssä. Sitten eteenpäin seuraavaan Computex-videoon. Moro!